edelleenkään nyt tänään. Ykkösiä riittää. Joo. Onko sulle luonnetesti tuttu ennestään? Mä oon pari kertaa ollut. Noniin, tiedät mitä on odotettavissa, ettei tule järkytyksiä. Joo. Minkä ikäinen kaveri? Vapauta se vaan siitä, jos se on ihan oma valinta. Se on 2,5. On ottaa sen siinä heti, kun se on vedetty. Me ollaan nyt odottaa noita teidän soveltuvuuskokeita ja vähän nostaa. Joo. Meidän käyttöharjoitus. Minkälainen elinympäristö maalla kaupungissa? Kerro. Ei ihan kaupungissa. Joo. Onko sulla muita koiria? Mulla on toinen samanlainen nuorempi vanhempi. Mikä on vanhempi jöötä vai mikä tämä on semmoinen keskinäinen alempana vai? No ne on ihan kavereita keskenään. Ei niillä ole silleen. Sehän nylkyttää vanhempaa ja vanhempi ei sano mitään. Niin. Mitäs rappukäytävästä kuuluu ääniä, reagoiko vahtiiko yhtään? Kyllä se joo jonkun verran. Ei aina, mutta ja välillä ne yhdessä menee sinne ja ikkunasta tykkää tuijotella ja vähän käydä joukkuun. Joo. Mites onko se kuullut ampumista? On pari kertaa joo. Sitten jos olette noutoja juttuja tehnyt, niin siellä on. Joo. Eikä mitään isompaa. Ei oo sitä. Mites onko koskaan sattunut mitään epämiellyttävää lähinnä vieraiden ihmisten taholta? Vierasoita säikyttelee jossain lenkkipolulla joku koiran pihaa ja huitoon taas. Ei mennään. Se on tasaista kiva elämää. No niin, hyvä. Voi että mä oon ahdistanut tyttöset tossa sun otsalla. Kiitos paljon. Mitäs onks kroppa kunnossa, ettei oo mitään akuutteja? Joo, ei kyllä mitään. Hyvä. Mites noin skeppileikit, ootko harrastanut jotain vetoleikkiä koirassa? Siis viime kesänä on viimeksi leikitty silleen vetoleikkiä. Joo. Mä en tiedä miten se kesti jostain. Mä otin varuiksi omalle lelulle. Joo. Et oo kuitenkaan kieltänyt mitään vetämästä repimästä? En oo. Vai onko tässä ajatus mennä niinku oikealle riistalle vai? Joo, tai no ainakin silleen niinku valmiiksi puolelle riistaa, et en varmaan itse tuu ampumaan mitään. Joo. Kuitenkin, että niinku tavallaan se... Mikä sun nimi on? Otu. Mikä? Otu. Joo, O-T-U. Otu. Siitä on jätetty ässä pois. Okei. Joo. Katsoo sitten tuon kepin kanssa aloitetaan ja sitten katsotaan jotain muita pehmeämpiä tuolta talonleluja ja jos ei ne... No niin, mä menen kattoo ensin sen levun. Mä siinä ootella. Niin otetaan se loppuun se sun oma, jos ei noin toimi. Ja katsoo sen sun fantasit. Sulla oli yhtäkkiä niinku lähti toi vauhti päälle. Sä huomasit, että et sä ollutkaan silleen. Ei se varmaan lähde, mutta vähän löysää. Katsotaan. Ja se tosta tulee löysää, kun se vetää sitä kantaa vasten. Otu! Oi, minkälainen keppi! Mutta siihen! Voi! Voi! Tuo mulle! Älei! Tuo mulle! Moi! No! Oho! Tänne! Mulle! Kyllä koko ropalla hommassa mukana, ei pelkästään hampailla. Kato! Onko tää parempi? Tähän parempi. No näin. Oi! Voisiko ottaa molemmat? No niin, mutta pysyykö ne suussa jos noin? Hyvin pysyy. Otu,
Ai se oli parempi. Jotkut meistä osaa nauttia elämästä. Ei vahingossa, kun on. Yritäpä tehdä perässä. Yritäpä tehdä perässä jo. Tämäkin se oli sitten kuitenkin. Hyvä, nyt voit ottaa kepin pois ja panna sen tonne laatikkoon. Tai heittää sinne vesikuppiin vai? No, siinä on tuo vesikuppikin. Hyvä, sitten tänne. Parhoissa merkeissä se alkaa tämäkin testi.
huono taktiikka opposti ja emäntä tuli ilmoittaa. On se nyt vähän epäilystä. Tätä on mieltä. Niin, aiotko tota mieltä? Sä voit mennä tuonne Irenen kanssa, niin me täällä vähän ihmetellä. Kerkeekö? No kerkee. On hitto siellä on kurkki. Ei tuu vaan. Joo. Huomasin kyllä. Joo, siellä kassilla. Syöppä virveellä. Olla virvelamppu. Taas ihan kaikki tullut mukaan aamuun. Otetaan sen aikaa. Joo. Sen verran piiloon, ettei koira näe.
aika tehokasta on myöskin vuoristosuoja. Ai jaa. Eri kuulimisesta tuossa vahingossa tuli käsille täällä. Turpoon samaksi. Noin, sitten lähdetään kävelemään siitä sitä tietä pitkin tonne ylösmäkeen. Mä huutelen sua sieltä takaisinpäin, tullessa ammutaan pari kertaa. Ja mä pyydän pysähtyy jossain kohtaa, mutta kävele kunnes kuulemaan jotain. Ehkä vähän on vaan. Ihmestä tuossa eilen pohdittu, että se voisi olla parempi noin. Mun tapana kaataa tänä kyljelleen. Oo, takaisinpäin. Pysähy siihen. Tänne päin. Se ei käskyä kuulu. Lupa jäi antamatta. Hyvä, tää oli tässä. Nyt saa vähän pitää hauskaa ja tarjota vettä ja löysätä pantaa sarville. Tätä väliä voit vaikka viedä koiran autoonkin. Seuraava valmistaa. No hui, hyvä, oi, hieno. No oliko jännää, joo. Se loppu. No yllättävän kovaa ääntä se piti ja niinku. Mä oletin, että se olisi lähtenyt karkuun. Noissa hyökkäyksissä. No vähän se sua yritti syöttää, mutta ei se niinkään karkuun ollut lähdössä. Niin. Mutta toi vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Joo. Ja siis yllättävän hyvin se mun mielestä pärjäs nyt tässä. Joo. Mä vähän mietin, miten hän sen kanssa. Tuossa me vähän mietittiin tuon hermojen ja kovuuden osalta mietittiin, että kuinka päin ne menee, mutta me kuviteltiin löytävämme sitten se sopiva kompromissi. Mutta jos mennään kohta kohdalta, niin toimintakyky, se rohkeus, kuinka se itsenäisesti selvittää nuo asiat. Kelkka. Vähän joutaa varoon siinä, kun vedetään, koska se ottaa aika aikaisessa vaiheessa tekee niin kuin taaksepäin, mutta pystyy kuitenkin hyökkyyttämään, mutta silleen rauhallisesti hyökkyyttämään, että ettei se saa kauheata paniikkikohtausta. Pimeässä kyse ei ole siitä, ettei se uskaltaisi kulkea silloin ihan hauskaa, mutta se töhöttää niin paljon, ettei sillä ole oikein ajatus mukana sen tekemisessä. Niin sitten se viimeinen mutka sinne sun luot tuleminen sinne pimeeseen, niin se tarvitaan se pieni muistutus, että säkin oot paikalla. Mutta kokonaisuutena plus yksi saa kohtuullinen. Vähän tarvii sun tukea ja sitten niin ihmistä vastaan se ei pysty nousemaan, niin kuin justiin tuossa puolustushyökkäyksessäkin, niin sun taakse tulee ja vähän metsää ensin. Ja Suorastaan potkaisee kustin liikkeen. niin. Ja sitten sama tuolla seinässä, että siinä se mokaa ja katsoo ja heiluttaa häntää ja katsoo sun perään ja välillä naureskelee mulle, että mä yritän ukkailla häntä. Terävyys tuolla seinässä, tosiaan pysyttee koira ja katsotaan terävyyttä. Pieni ääni siinä tulee, kun häntä heiluu samaan aikaan ja se on vähän niinku semmonen, että niinku, ei siitä voi sanoa, että se olisi aggressiivinen ollut se kulkimys siinä. Puolustusselitys yksi pieni. Kyllä siinä sen verran siinä on elettä ja ilmettä mukana, että kyllä sillä niin joka ajatus syttyy, että tästä tarvitsisi jotain tehdä. Ja se, että ei se nyt mitenkään rintarottingilla ole pois hyökkääjää ajamassa. Taisteluhalukkuus katsaa kohtuullinen, tykkää leikkiä, vääntää, tykkää taistella, käyttää kroppaa hyvinkin. Enemmän sillä on toi puruotteen kanssa, että se ei ole niin päättäväinen, että tietysti temperamenttikin tekee sen, että se on vähän levoton se leikki ja sitä häsäämistä on siinä leikissäkin niin paljon, mutta kropallaan se on tosi hyvin mukana ja se kropalla haastaa kyllä niin kuin kelkkaakin vastaan ja pystyy siinä niin kuin hyödyntämään sitä taistelua. Hermorakenne plus 2 tasapainoinen. Vähän ristiriitainen ton temperamentin kanssa, mutta kun ajatellaan se, että niin kun kaiken se pystyy nollaamaan tosi hyvin. Et kun te menette ja se menee niin kelkkaa, että vaikka se on kokenut tuossa kelkallakin, että sen on täytynyt lähteä väistää ja muuta, mutta kun se menee ja haistaa sen, niin sitten se kelkka on ihan ok. Kaikkien hyökkäysten jälkeen kaikissa noissa, niin se pystyy nollaan ne tilanteet, eikä sen niin kuin tarvii
jäädä säpsiin tai venyttää kroppaa tai jännittää, että jos se nyt vielä tykkää jostain. Että se pystyy niinku luottamaan, että jos mä oon haistanut jotain vaaraton, niin sit se on vaaraton. Ei mitään ihmeempää. Temperamentti plus 1 erittäin tehokas. Kyllä se niinku, se pystyy hyvin keskittyä silloin, kun tapahtuu. Että se, niinku, se fokus on siellä kelkassa ja hyökkäyksessä, niin se tietää tasan tarkkaan, kun se hyökkääjä lähestyy ja näin. Mutta sitten se käyttää sitä tohon liikkeeseen sitten taas sitä purkamista. Ja justiin niinku pimeässä, että siellä teputellaan ja kierretään ja ei oikein pysty keskittyä siellä. Kovuus plus 1 hieman pehmeä. Laitetaan se tuohon, koska se myötää ihmistä vastaan noissa hyökkäyksissä. Ja sitten tavallaan toikin, että kun tuota kelkkaa joudutaan pikkusen kattoon siinä, kun sitä kiskotaan. Eli se vähän myötää. Ei ole ihan niin kova kuitenkaan, että ihan olisi kanttia sitten olla siinä etupuolella vastaanottamassa. Vaikkei mitään puolustustunteita siis heräiskään. Hyvä tuosta luokse päästävä avoin ja laukaus varma ja 175 pistettä loppuun. Kiitos. Hyvä.